Tämä on ollut hieno ottelu. Tämä ei ole ollut millään tavalla kuiva ottelu. Tämä on tarjonnut tilanteita. Tanska on tullut sydämellä ja sisulla ja vienyt Euroopan mestaruuden. Ja hetkeksi studioon Pasilaan. Näin siinä sitten kävi. Joo, silmät tuli punaiset. Kyllä me tiedettiin tämä. Joo. No kumpi hävisi sitten? No kyllä mä tunnustan, mä oon hävinnyt vedon. Mä oon pitänyt Saksan puoliin katkeraa loppuun asti, mutta hatun nosto noille pojille. Hieno suoritus. Ehdottomasti. Saksa aloitti kyllä vahvasti tämän toisenkin puolikkaan ja lähti hakemaan tasoitusta. Mennään heti sinne 27 minuutin kohdalle, missä heillä oli todella hyvät maalintekomaikat. Joo, Reuter ajaa keskelle, syöttää loistavasti Klinsmannille, joka harhauttaa ton Piknikin kalastamaan. Ja Nielsen pelastaa just ennen Riitt. Loistava venytys tuossa viime hetkellä. Riitle olisi pannut päällä sen pallon vuoren varmasti sisään. Ja siitä tuli kulma, ja sen kulman jälkitilanteesta kyllä sitten syntyy uudestaan vaaralliset paikat. Me varmasti vielä näemme tämän jatkonkin siinä. Se ennen sitä Riitlen pukkausta pallo oli yli. Joo, siitä Billfordin jalasta jo. Tässä tämä Klinsmannin loistava harhautus ja oikeoppinen chippi takakulmalla. No, tästä oli loistavat Michaelin torjunta. Hyvin Klinsmann.